Niinku kattokaa mun työtä, se on niin upea. No tää on paljon kivempaa, koska tää ei ole tylsää. Ei ole mitään oikeaa tai väärää vastausta sille. Kyllä mä itse koen, että mä opin paremmin. Niin. Vuosien 2018 ja 2021 välillä järjestettiin yli 200 opetustuntia. Taiviksen uteliaat luokat opetuspilotti oli osa opetus- ja kulttuuriministeriön valtakunnallista hanketta. Pilotin aikana tutkittiin ja opiskeltiin kouluaineita siten, että arkkitehtuurin ja rakennetun ympäristön teemat nivoi niitä aiheita oppilaiden omaa elämää ja mielikuvitusta koskettaviksi ilmiöiksi. Että tehdään kaikkea semmoista tavallaan kivaa, kun yleensä koulussa tehdään semmoista matikkaa, vaikka sekin on ihan kivaa, mutta enemmän saa tehdä käsin ja saa käyttää enemmän luovuutta. Kun näkee sen, kun tekee koko ajan käsillä, että näkee ne kädet ja sitten näkee sen työn, niin sit se on kiva.